Sillan alla pandaamassa. Ai, se on sillan vieressä, ampu miut siinä. Sillan vieressä. Järven puolella admini. Meillä oli, että se oli Antti, joka juoksi tuossa sillan päällä. Antti, miksi et voi ikinä sanoa, missä se on? Miehän sanoit myös sen jaskahyköityksen luona. Se on sillan alla. Niin, se sanoit kyllä sitten sen viimeksi. Me on kusessa nyt. Ihan samaa taas vitummoista lagipaskaa. Vähän tuo näytti, kun tuo helari näytti, että tulee ihan pystysuoraan maahan, miltä ja selkeä tekee napsauttaa johonkin tosta siitä. Kaikki vähän D-synks. Paska. Tuos mun näis mykistä tuon mikkis. Etkö oo luukkaviinaa tossa koko ajan? Vitu vaan. Mikä spawni tää on tää Factory? Ai joo, tää on Zeronos. Vissi. Ei sitä elektrospawnia vittu nytten vaan. Hiljaa. Tässä. Joku just ammuuko selvästi kattonut. Huono yhteys. Vittu rupes tuo restartin jälkeen lagittamaan puolet enemmän tää sellu kuin tää itsestä. Kyllä mä osoitti sen helariin jonkin verran, koska se lähti pois. Nee. Asuu minun DMRllä meni sillan alle pandaama, niin mieluummin että se oli Antti, mikä juoksi siitä sillan päältä. Joku Antti sanoi, että se on sillan alla. Joku ajoo tuota Tsernosta valotaan päin just tuolla Uraalilla. Ai joo. Ajo. Meinus kyllä mennä tonne sillan lähelle, kun se istuu sille joka tapauksessa. Siinä se oli, kun ton miut tappoi, niin siinä rannalla siinä sillan vieressä. Ammu pistolla. Helar. As tulee takaisin.
Ne on kaikki D-synkkaa tällä hetkellä ihan vituusti täällä. Täällä on 39 pelaajaa. Tatsu. That's you. Ouks. Outous. Eiku ei Outous. Outos kuoli. Se kuoli jo vähän aikaa sitten. Eli ne adminit oli tuossa suvissa itse asiassa. Vissiinkin. Mut kun ne tiputti Helarista, niin yhden admiskini sen tänne. Joo, täällä on vieläkin joku uivit tulee lähelle. Mies spawnasin Krutov-kaappiin, mä oon just juoksemassa takaisin. Juu, tuolla. Outos. Noniin. Saitko learattua kaikki? En tiedä vielä. Ihan hyvin tapoit yksin kaikki adminit sinne. Olisiko vielä lisää? On se Helari. Helari on varmaan nyt poimimassa niitä lisää taas. Nee. Joku lähti meidän Uatsilla muuten. Eiku tuossa on. Onko me hakemaan siitä nopeasti? Tuu hakemaan ja vie mut takas siihen ruumiille. Me on Krutov-käpistä juoksemassa sinne. Helari. On siellä niitä admineiden ruumia. Helari kun hoversi ihan lähellä tästä on tulossa tänne päin. Missä kohdassa oot? No tässä kohtaa missä on tää uloke Krutov-käpissä. Miten kaukana tää on kommista? Ai sit siinä on ulokkees. Joo, no mie ajaa sinne. Helari on just niin, varmaan tiputti jonkun tuonne. Mahdollisimman nopeasti vaan ajaa tähän ja jätät minut siihen, niin otan joltain ruumilla tavaraa nopeasti. Joo, mie ajais nyt sen yhden ruumiin luokse. Tai tietysti Outouksella varmaan ne siun kamaut. Josta se luuttas siun ruumista. Joo. Eiku ei ruutan. Ei se ollut Outous. Se oli se yksi toinen. Se oli Oksi tai tuo. Niin Oks. Oksi tai Tatsu. Mm. Kivät siivi. Hihihi. Meillä on tässä ulokkeen kohdilla. Joo. Missä oot? Keskellä asfalttia.
Onko tässä näitä esteitä? Ei oo. Ei oo. Ei niitä oo. Joo, ei epäilyäkään. Hakkeri. Tuo hölmöt oikeesti. Jos ovnaa nuo kaikki kun ne jossa... Mitä vittua?